ollaan Tapanilassa ja Aapuntien päässä. Ja tuossa edessä aidan takana on rauhoitettu mäntyryhmä. Niitä on kaikkiaan 13. Päätös on muistaakseni jo 1950-luvulta. Näin isot männyt ovat tälle ilmeisesti harvinaisuuksia ja tämä ryhmä on tällä rauhoitettu. Kovin suuria nämä puut eivät ole, mutta aika vanhoja. Tässä on ilmeisesti yksi ihan keskeisimpiä tällainen kolmen hengen mäntyryhmä. Ja tuossa kadun varressa ovat ilmeisesti kaikkein suurimmat näistä mäntyistä. Nämä männyt sijaitsevat tällaisen omakotitalon piha-alueella, joten kuvataan näitä vain näitä aidan takaa pääasiassa. Mielenkiintoinen nähtävyys tämäkin kauniin omakotitalon vieressä.